Moi moi! Me tehdään Heidin kanssa tää Whisper Challenge. Eli se on silleen, että me kysytään toisilta kysymyksiä ja sitten sen toisen pitää vastata ja sitten sillä toisella on myös ne kuulokkeet päällä ja musa täysillä. Niin. Okei, eli mä aloitan. Mä kysyn eka Heidistä nämä kysymykset. Onks valmis? Montako sisarusta sinulla on? 2 kissaa! Mikä on lempikarkkisi? Mikä on lempikarkkisi? Kerro uudestaan. Mikä on lempikarkkisi? Verho kaistale toi. Mikä on lempihajuvetesi? Victoria's Secret. Se... Osaatko soittaa jotain soitinta? En. Okay. Mikä on lempivaatteesi? Uudestaan. Mikä on lempivaatteesi? Se Frozenissa se Let It Go, tai se... Okei. Okay. Mä kysyn nyt Vilmalta nää kysymykset. 1. Mitä et tekisi mistään hinnasta? Uudestaan! Mitä? Niin, mitä selkeämmin? Mitä et tekisi mistään hinnasta? Uudestaan! Mitä et tekisi mistään hinnasta? Mä ymmärsin kysymyksen, mietin. Mä en vaihtaisi vuodesta mihinkään. Okei. 2. Jos olisit päivän hirvi, mitä tekisit? Kissa! Okei. 3. Minkä ikäisenä aloitit luistelun? Fysioterapeutti! 4. Uudestaan! Okei. Jos saisit 1 000 000 euroa, mitä ostaisit? Luksustalon! Kuulit sä? Joo! 5. Mitä musiikkia kuuntelet nyt? 7 meter shirt! En mä varma mitä sanoit. Okei, ei kyllä siitä kuulosta. Okei, eli tässä oli meidän Whisper Challenge. Tykätkää tästä. Tilatkaa mun kanavaa ja kommentoikaa. Heippa! Moi!